Mistäpäs tällä kertaa puhuttaisiko Ruutu-plussasta ja sen jälkeen jossain vaiheessa niin puhutaan Iltalehti-plussasta, mutta otetaan nyt Ruutu-plus ensin käsittelyyn. Mitäs Petteri, sulla on ollut jossain vaiheessa Ruutu-plus käytössä, eikö vaan? Are you listening? Damn. Kyllä, pitää paikkansa. Joo, niin. Mä oon ilmeisesti äänensävystä voi nyt vähän lukea, että kehon kielestä voi lukea, että musta tuntuu, että oletko sä kehumassa Ruutu-plussaa vai sanotaanko näin antamassa negatiivista palautetta, mitä on tapahtunut, Esko? Mä annan negatiivista palautetta. Mä laitoin jo Twitteriin vähän palautetta ja laitan tämän myöskin Twitteriin. Eli toisin sanoen, jos sä saat 2 päivän ilmaisen Ruutu-plus-ajan, niin sä et oikeasti pääse siitä irti niin kuin järkevällä tavalla. Se näyttää kaikenlaisia. Mä voin laittaa tähän semmoisen linkitetyn kuvan siihen, että mihin sä joudut, ja sitten sä ihmettelet, että mitä ihmettä, missä on se paikka, mistä sä peruutat sen. Ei sitä voi noin vain peruuttaa, vaan siihen tulee ruutu, jossa on iso määrä ohjelmia, että kun sen huomaa lopulta, niin huomaa, että nämä kaikki sä missaat, kun sä lopetat tämän jakson, jotka sitten muuten maksaisi 17 euroa kuukaudessa. Ja ne on jännästi kytkenyt kaikenlaista mukaan siihen, mutta minkälaiset kokemut sulla on? Muistatko sä, milloin sulla on ollut viimeksi? Mä veikkaan, että joku vajaa vuosi sitten mulla oli ruutu. Silloin kun tuli Big Brotheri katsottua enemmän, niin mulla oli ruutu, mutta mä en kyllä sinänsä niin kuin muista, että mulla olisi ollut sen ruudun lopettamisen kanssa oikein mitään tilauksen perumisen kanssa mitään ongelmia, mutta sultahan oltiin ilmeisesti vissin oikein niin kuin lähtenyt rahaa sitten, isoja summiako? No ei oikeastaan Ruutu-plussassa lähtenyt, se oli Iltalehti-plussassa, erilainen aihe. Okei. Okay. Haukun sen pystyyn erikseen, mutta joo, niin, otetaan sitä ihan omaa ohjelmansa. Eli toisin sanoen, mä pari päivää sitten tilasin tuossa joskus 2 aikoihin, että okei, kokeillaanpas tästä Ruutu-plussaa. Ja sitten mä tänä aamuna ja eilen illalla itse asiassa aloitin, että hei, että nyt täytyy varmuuden vuoksi peruuttaa se, ettei se vaan niin kuin jää jumiin sinne. Ja sitten alkoi semmoinen proseduuri, että oksat pois, että mitä ihmettä, klikkasin jotakin kohtaa, niin sitten se tuli kauhean määrä kuvia, että tämmöisiä kaikkea meillä on, mutta niin, mutta missä on se lopetus? Ja sitten kun sitä kelas aikansa, mä useita kertoja menin samaan paikkaan, ja sitten kun sitä kelas, niin sieltä tuli alhaalta, että jos sä nyt ihan varma oot, niin selvä, yritän peruuttaa, joo. Sitten tulee seuraava ruutu. Tiedätkö sä mitä kaikkea? Se tulee nyt menettämään, kun sä menet peruuttamaan. Mä ajattelin, että joo, kyllä mä tiedän ihan oikeasti. Mä tiedän, mitä mä tuun. En kadu yhtään. No niin, klikataas toi. Ai ja kolmas sivu. Hei, kuule, tässä on vielä. No, kun Jehova todistajia. Jos sä kuitenkin ottaisit tän näin. Mutta eikä siinä vielä kaikki. Tämä on tarjous televisioilla jossain vaiheessa näitä juttuja, että ei siinä vielä kaikki. Jostain merkillistä syystä me on pystytty katsomaan sykesarjaa mainosten kanssa tässä varmaan kuukauden tai pari. Ja se olisi ilmeisesti pitänyt maksaa 6,99 kuukaudesta jotain, mutta me ei ole maksettu. No nyt kun mä peruutin sitten tämän Ruutu Plus 2 päivän ilmaiskokeilun, niin nyt tänään sitten ei enää toimi mikään muu kuin Koskinen sarja. Eli kaikki muu hävisi sieltä, eli ruudusta ei näe nyt yhtään mitään, koska siellähän on semmoisia ilmaisia juttuja muutenkin, joita pystyy katsomaan ilman maksua, mutta nyt sykettäkään voi, niin odotellaan sitten, kun tulee se uusi versio. Mutta summa summarum. En suosittele ruutua. En oikeasti suosittele ruutua. Aivan liian vaikea päästä siitä eroon. Niin. Ja, mä kuuntelen vaan. Mä oon purkaa, mä kuuntelen vaan. Mä en
kommentoi asiaa mulle ja henkilökohtaisesti vielä ollut mitään ongelmia ruudun kanssa. En tiedä, jos niitä tulee. Välillä on kyllä tuommoisia nettisivu tai sellaiset, mistä tuntuu vaikea, että miten tämä peruutetaan, miten tämä peruutetaan. Älä nyt Mutta ihmeessä tilaa. ei, mulle, mä en koe tällä hetkellä, että mulla on mitään katsottavaa sieltä, niin sen takia ei ole nyt tarkoitus tilatakaan, mutta tämä Ilta-Sanomassa story mä haluan kyllä joskus kuulla. Joo, se tämä Iltalehti, joo, me voidaan sitten tehdä erikseen, mutta sen verran vielä, että mitä mä olisin halunnut katsoa, niin oli se, kun Saara Aalto opetti laulua näille tälle PP:n porukalle. Sen mä olisin halunnut katsoa. Mä näin niitä pätkän siis semmoisena yhteenvetona tuossa sunnuntaina, mutta en mä tiedä, olisinko mä välttämättä halunnut nähdä niin kuin 247 sitä. Tänä aamuna katoin hetken aikaa, niin siellä niin nukku tuossa 9 aikaa täyttä päätä, ettei ollut herätyksistä tietoakaan. Mutta tämmöisillä eväillä mennään nyt tällä kertaa. Ja Ruutu sai tällä kertaa kyytiin. Yleensä se on Venäjä ja Putin, mutta nyt tuli Ruutu. Joo, nyt ei ollut Putin kyseessä. Hei, kiitoksia kaikille, jotka jaksoitte katsoa tänne. Ja kertokaapa, kuinka monella teillä on Ruutu Plussa. Ja oletteko yrittänyt päästä siitä eroon jollakin tavalla, ja onko se ollut yhtä hankalaa? Mä en edes tiedä, miten se kännykäs olisi mennyt, todennäköisesti vielä vaikeammin. Voi olla. Mutta palataan. Kiitoksia Palataan. ja moi. Morjes.